No niin, tässä on mulla Cursed Mortis-akkontti. Mä tykkään tästä buildista. Pitää saada vielä tämä True Gold Mortis. Tää olisi kova. Ei ihan pysty vielä ostamaan. Mutta siis 800 pokaalia nyt. Mä olin vähän pidemmällä 234. Mutta oma trollaa vaan tuolla Brawl Ballissa. Mutta katsotaan, jos pääsisin nyt soolona tonne 1000 pokaalia. Eli 200 pokaalia vielä pitäisi saada. Joten eiköhän mennä peliin. Tästä tulee pelit nopeasti, kun on niin vähän pokaaleja, mutta... Noniin. No, vähän paha. Pitää ottaa, että se superaa. Dog, paha. Colt. Häviän perään. Tässä nyt ei tuu mitään, niin mun pitää oikeesti ottaa, että mappi vaihtuu. Mä tykkään kyllä tästä mapista. Täällä on monesti snipereita vastassa ja sellaisia. Esim. Nyt toi Belle. Toi on ihan hyvä. Mua varten niinku... Katsotaas tosta. Otetaan toi Belle tuolta. Ja näin. Omat ei osaa ostaa. Ei hyvänen aika. Mun on pakko niinku mennä tätä kautta. Jostain pallo menee tonne. Vähän auto ei niin käyttävää. Joo, ei tästä tuu mitään. Tästä ei tuu yhtään mitään. Siis saatiin maali jollain ihmeellä, kun ihut ei osaa pelata omiin vastaan. Mua vastaan ne osaa kyllä pelata. Tää on vähän niinku CS pelaisi. Ei hyvänen aika. Nyt äkkiä karkuun. Otappa siitä. Siitä. Sitten pistetään tonne toi. Otetaan tuolta. Ei hyvänen aika, se ei edes kuoli. Jotenkin sillä on shieldi. Otetaan tossa. Ei ehtinyt. Haetaan tuolta. Ei, mä en osunut. Tää on ollut huonoin. Nita on hyvä. Toi Sandy on ihan ok. Sillä on kyllä gadgetti. Mortis ihan hyvä. Mennäis kattoo Sandy. Se varmaan käyttää gadgetin joo. Noin, käytti gadgetin. Ei hyvänen aika. Väärä suunta. My bad. Oho. Sellaista peliä sitten. Miksi? Jotenkin. Joo. Hyvä Sandy käytetään. Hyvä, että osaa käyttää hyperlatausta taas. Tämä on toksinen oikeas. Mä oon niin toksinen. Siitä otetaan Mortis. Sandy. Tosta noin. Okei, Mandy, Dynamite. Dynamite on tosi hyvä mua vastaan. Surge ei niin hyvä. Mandy on tosi hyvä. Tää on helppo voitto. Ei hyvänä. Tää pelästyin pahemmin. Otetaan, että se pistää tohon noin muutaman. Edgar vetää maalin muuten nyt. Minä vedän maalin nyt. No niin, kiitos. Toi on Dogon paha. Pitää saada Surge, pitää ottaa sen. Mutta Edgar veti maalin. Nyt vaan otetaan iso, niin kyllä se siitä. Juro, ihan ok. Piper, ihan ok. Mortis ja sanotaanko näin, että ihan hyviä kaikki. Mun pitää vaan väistellä Gromin noita juttusia. Ei hyvänen aika, tästä ei nyt oo yhtään mitään. Noin, mennään hakee Gromia. Jotenkin. Sitä pitäis vielä vähän harjoitella tuota movementtia. Otetaan tosta Mortis.
Movementtia pitää kyllä harjoitella. Tosta noin. Ei. Ottaiskohan me? Joo, hyvä. Otti hyvän trickshotin siitä. Yksi hitti, niin se on superi. Periaatteessa mä voisin odottaa, että gadgetti tulee voimaan. Oikeastaan haetaan tosta toi. Otetaan tuplahiilit. Noin. Oli helppo. Kelkkuu muille tää. Miks tossa oli tommonen? HV. Iso HV. Todella iso HV. Siis mä vihaan greitä, jotka laittaa tohon maalin eteen. On ihme teleportti. Siis hyvin pelasit Morty. Ja sit Stu alkaa trollaa. Joo. Mitä trollaa? Mä niinku täällä yritin pelata, mutta niinku... Ei väkisin. Stu trollas. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Mala vibra a mí me protegió. No niin, sitä päästiin sitten 925 pokaaliin, eli onko se nyt, se on 75 pokaalia vielä jäljellä 1000. Täällähän se ränkkeli häämöttää. Vähän tippu, mutta aika hyvin. Mä sitten vaihoin tähän Brawl Hockeykseen ja pelaan ton Whisperin kanssa. Tää menee aika hyvin. No mähän unohdin ihan kokonaan puhua tässä, joten nyt saatte kuunnella tätä voiceoveria. Tässä me tehdään maaleja ja näin. Nauttikaa. Ja hyvät naiset ja herrat, se on siinä 1000 pokaalia Cursed Mortis accountilla. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit, tykkää ja tilaa.